Moi, me ollaan Keskuspuiston ammattiopistosta Lähi 14 ryhmä ja tässä on Mikael ja Mari. Me lähdetään teille videoviestiä tästä kimppahankeaiheesta, joka lahjoittaisi meille 400 € yhteiseen toimintaan. Ja yhteinen toiminta meillä on valittu Room Escape Game ja Mari hoitaa siitä puhumisen. Eli Room Escape Game on yksityinen tällainen peli, joka tapahtuu kerrostalossa Sörnäisissä. Ja Room Escape Gamein idea on se, että ollaan huoneessa, josta pitäisi päästä tunnin aikana pois käyttäen vihjeitä ja loogista ajattelua. Ja ryhmässä on 5-3 ihmistä ja seinällä on koko ajan ajasti, mistä näkee, että miten tämä aika menee. Ja tosiaankin Room Escape Gameissa on niitä vihjekortteja, jotka anteeksi, mä oon nukkunut tosi vähän. Vihjekortteja. Ja moi. Mä luulen, että mun piti olla puhua. Okei. Niin, vihjekortteja, joita voi käyttää 10 minuutissa, jos tuntuu, että on vähän jumissa sen oman vihjeensä kanssa ja logiikka ei toimi. Ja tunnin jälkeen pelaajat ohjataan sitten ulos ja se on aika haastava, eli 1/4 yleensä pääsee sieltä pois niin kuin omin avuin. Ja Mikael kertookin sitten tästä enemmän, että minkä takia me valittiin tämä. Eli me valittiin Room Escape Game sen takia, että se kehittää osallistujien yhteistyö- ja kommunikaatiotaitoja. Siinä pelissä vaaditaan myös paljon loogista ajattelua, pulmanratkaisukykyä sekä paineen alla toimimista, ja nämä kaikki tulee esiintymään meidän myöhemmässä elämässä, kun me valmistutaan ja lähdetään toimimaan lähihoitajina työelämässä. Ja sitä varten tämä on meille erittäin kehittävää ja hyödyllistä toimintaa ja myös varmasti erittäin hauskaa, niin me hyödytään kaikilla tavoilla. Hoidat sä rahoituksen? Joo, eli meillä oli käytössä 400 €. Ja Room Escape Gameissa yhden ihmisen pääsylippu on 20 €, mikä tuntuu ehkä tälleen aika isolta summalta kun miettii, mutta toisaalta me haluttiin joku sellainen, mihin ei tule ehkä mentyä ihan heti ekana vapaa-ajalla. Ja toi myös sellainen, mikä tosiaankin niin kuin Mikael kertoi, niin liittyy meidän ammattiin aika vahvasti. Ja siis tilannehan on se, että niihin lippuihin menee se 400 €, mutta meillä ei ole rahaa ruokaan, jonka takia Mikael voi kertoakin enemmän. Niin, pyydettäisiin lisärahoitusta siihen, että saadaan täydellinen päivä sillä, että päästään tänne Room Escape Gameen ja sen jälkeen päästäisiin yhteisellä ryhmällä syömään. Ja näin maksimoidaan se ilo, mikä siitä päivästä lähtee. Ja me ajateltiin mennä syömään tuohon Silvupleeseen, joka on kasvisravintola, ja missä kaikki ruokatarvikkeet on luomua ja sitä kautta myös aika terveellisiä. Et ei ole kyse mistään heseen menemisestä ja roskaruokaan mättämisestä, vaan ollaan mennessä ihan niin kuin kasvisravintolaan syömään salattia ja muuta vastaavaa, koska joukossa on myös kasvissyöjiä. Mut me ollaan siis Keskuspuiston ammattiopiston lähihoitajakurssi 2014 ja eipä meillä mitään muuta. Kiitos. Kiitos suuresti. Ja hyvää päivän jatkoa. Joo, hyvää päivän jatkoa.